Nyt aloitetaan. Minulla on 5 kysymyksiä sinulle ja sinä vasta mun kysymyksiin. Numero 1. Millainen ruoka suomalaiset ihmiset syövät aamupalalla? Jotain helppoa, esimerkiksi puuroa, jogurttia, paahtoleipää. Okei. Hyvä. 2. Onko kahvi suosituinta Suomessa? Se on tosi suosittua Suomessa, sitä juodaan todella paljon. Okei. 3. Mikä jälkiruoka on tosi herkullista Suomessa? Tosi herkullista. Joku kakku tietenkin on tosi hyvä. Wow. Sitten voisi olla joku marjarahka, makea marjarahka. Okei. Tai piirakka, makea piirakka. Oh, tosi hyvä. 4. Millaista arkiruokaa syödään Suomessa? Yleensä aika helppoa. Esimerkiksi jauhelihakeitto, makaronilaatikko, kiusaus. Kiusaus? Okei. Mikä on englanniksi? En osaa sanoa. Okei. Okei, seuraava on 5. Onko suomalaisen ihmisen ilmaista kerätä sieniä, marjoja metsästä? Se on joka miehen oikeus, eli saa kerätä. Okei. Kiitos. Kiitos. Tosi hyvä. Kiitos ystäväni.